lähdetään tutustuu B-parkkiin. Täällä kelpaa ihmisen viettää kesäpäivää. Tuossa takana näkyy tuonne koko rammen ympäri menevä parkki. Siellä näkyy lapsille vähän tuollaista pomppurinnan vesipuiston tapasta ja komeita biitsiä. Ja vielä lisää rakentumassa seikkailupuistoakin. Sitten kun mennään vähän tänne päin, niin tuu kanssa katsomaan. Tuossa mun selän takana löytyy 2.0 kaapeli, missä pääsee yksin menemään rauhassa sitten edestakaisin, jos ei halua vielä mennä noille obstakkeleille ja isolle kaapelille. Ehkä muuten tuo iso kaapeli jopa mun mielestä kurveiltaan helpompi, mutta tuolla ei tarvitse pelätä sitten, että jos kaatuu, että jää vaikka muiden jalkoihin tai muutenkin saa rauhassa mennä. Ja tästä ulkoa tähän löytyy sitten ihan yleisesti tällaista komeata hengailualuetta. Mennään seuraavaksi tsekkaamaan vielä sauna ja pesutila. Sitten löytyy vessaa. Tässä on pukukaappeja, mihin voi jättää tavaroita, vaikka voi jättää vakettaa. Siinä on pieniä kukkarihuoneita. Kun mennään tänne suuntaan, niin täältä aukeaa, jos haluaa vaken jälkeen mennä rentoutumaan, niin sauna. Suomalaisella hartia kiukaalla. Sitten mennään katsomaan vielä miesten suihkutilanne. Täällä löytyy suihkutilanne. Jos ei kuorto onnistu, niin todennäköisesti pärjää täällä sitä suihkutuolia, vaikka meikä käytti sitä tuossa suihkutuolia. Kyllä kelpaa. Mä veikkaan, että siinä oli mun aamupalasessio. Tää V-parkissa on ihan älyttömän hyvä, tää päivän ruuat. Tänkin hinta on 5,5 euroa tuolta listalta, jos haluu. Olisiko tässä kanaa ja tällaisia vähän niinku, mitäs nää nyt on. Lohkoperunan tapasi perunoita vähän eri muodossa, joku soossi siinä. Niin ajetta maistuu tässä vakettamisen välissä raikkaan veden kanssa, niin kyllä kelpaa.